Miltä suosio tuntuu? Se on vähän ahdistavaa. Tai silleen, mä oon aika ujotyyppi silleen. Oletko aina tykännyt laulamisesta? Kyllä mä sanoisin joo. Kyllä mä oon aina tykännyt laulamisesta. Se on jotenkin niin vapauttavaa ja tosi hauskaa. Ja kun onnistuu, niin sit se tuo semmoista kes-fiilistä. Jännittääkö sinua esiintymiset? Joo, aina jännittää. Mä oon kyllä aika iso jännittäjä. Mulla on pari kertaa tapahtunut se, että kun jotenkin on päässyt semmoiseen niinku salaisen maailmaan, salaisen musiikin maailmaan tavallaan. Et kaikki ympärillä katoaa ja sitten on tavallaan sen biisin ihan keskellä ja sitten vaan laulaa niin sitä tarinaa ja tulkitsee sen niin parhaiten kuin pystyy. Ja, niin se on jotenkin tosi hieno tunne ja tosi maaginen. Miten musiikki on muuttanut sun elämää? Riippuu vähän, että miten sitä katsoo. Jos mietitään silleen niin kuin tälleen julkisuuden kannalta, niin kyllä musiikki on aika paljon, varsinkin Timanttei-biisi. Se muutti aika paljon. En mä olisi ikin maailmassa uskonut, että se noin yhtäkkiä lähtisi. En mä sanoisi, että se on muuttanut hirveästi mun niin kuin semmoista elämää, mutta se niin kuin tavallaan mitä tapahtuu musiikin ympärillä on muuttunut aika paljon, että tulee pyyntöjä, että haluaisi tehdä fiittejä ja mitä kaikkea. Ihmiset haluaisi tehdä mun kanssa yhteistöitä ja on alkanut semmoinen tavallaan pieni semmoinen business ja rahan puhuminen tapahtuu siinä musan ympärillä, mikä on siis ihan okei, mutta se ei ole ehkä mun ihan lempipuha. Onko sulla harrastuksia ja mitä sä tykkäät tehdä vapaa-ajalla? Mä lopetin nyt siis syksyllä tanssin. Mä harrastin tanssia tosi kauan. Mä aloitin kai 3-vuotiaana semmoisessa taaperoitten tanssissa ja sit siitä lähtien on tanssinut tosi aktiivisesti. Vapaa-ajalla kotona mä tykkään oikeastaan vaan löheillä ja makaa sohvalla. Enkä hirveästi tehdä mitään. Katsoa telkkaria ja selaan puhelinta